Ei tainnut olla kalat oikein syönnillään tänään. No ehkä tää ei kuitenkaan ihan hukkareissu ollut. Mä sain ainakin mieleiseni saaliin. Niin minäkin. Hei kyyhkyläiset, jatketaan matkaa. No! Hyökkää kimppuun ja suskalla. Myönnähän jo häviös. Mikä häviää? Nyt anna olla. En ikinä. Tarvitsee apua sen siten kanssa. Mä en tajua, kuka idiootti nääkin on taas keksinyt. Ei, mitäs toi yksi meinaa? Ei pysyisit vähän aikaa aloillas. Jarruta! Hullu! Ismo!